Päivää vaan kaikille ja mä oon tossa videoon hinkannut tuolle YouTubeen tunti 21 minuuttia on hinkannut YouTubeen videota ja siinä kesti jonkun aikaa kun mä kuvasin videon ja hyvää tiistaipäivää kaikille ja se on jo kohta varttia vaille yksi kello jo tossa ja hetki sitten mä otin vähän sapuskaa keittoa tuossa naamariin. Se oli aamupala kautta päivällinen. Tuli otettua just hetki sitten. Nyt vähän lämmintä kahvia tässä naamariin ja tällaista. Ja olen tässä yrittänyt katsella sitä, että ottaako tänään sateita niin, että lähtee. Kun olisi, että oikein tänään pitäisi sataa oikein runsaasti. On sen näköiset pilvet, että kyllä se kohta varmaan sataa aika runsaasti. Joo, kyllä mä oon joutunut 11 minuuttia vielä, niin tulee aamuvideo. Kyllä sitä on saanut hinkata aika uskomattomasti. Kyllä sen kuvaamiseenkin meni jonkun aikaa. Videon pituus on yli 40 minuuttia. Ja sit mä oon hinkannut YouTubeen sitä tunti 20 minuuttia. Että kyllä sitä on hinkattukin tänään sitä aamuvideoa YouTubeen. Mutta ei voi mitään. Huon pitkä video, niin on pitkä video, eikä... Ja on niin, toi ei oo... Luikauksella tulee video. Mutta ei tässä sen kummempani. Oikein mukavaa tiistaita kaikille. Ja... Minkälä se alkaa näkyy täällä jo? Siitä tulee jonkunlainen siihen sitten. Semmonen tulossa siihen. Luikahtanut siihen. Näin. Mut joo, video, aamuvideo kyllä tulee luikauksella, mutta... 10 minuuttia, niin tulee aamuvideo sitten, mutta ei tässä sen kummempaa, niin katsotaan, onko tänään ulkoilupäivä vai mitä tänään tehdään. Mut kuunnelkaa. Kylläpäs kuuluu kovasti. En tiedä, minkälaista remonttia tehdään, mutta sellaista. Mutta ei muuta sen kummempaa, niin oikein mukavaa tiistaita kaikille ja sateista sellaista. Ja toivottavasti on hyvä päivä ja oikein mukavaa syyslomapäivää syyslomalaisille. Viettäkää mukava päivä. Hymyä huuleen. Pidä lippu korkealla ja tanko liukkaana, jos ei omat riitä. Ja näihin kuviin ja tunnelmiin kyllä video tulee, kun tulee, mutta niissä kestää.